Nyt tyhjennetään Haaparannan nuuskahylly tyhjäksi. Mä menen myös Sami Sykön kanssa oopperaan, mikä oli itse asiassa aika jännittävä kokemus. Mutsi on käymässä, käydään PT-kaa pumppaa rautaa ja vedetään penkkien kanssa. Tätä kaikkea ja muuta tällä vlogilla. Tilaa meitsi kanavassa, dikkaat mun videoista ylipäätään. Jos sä haluat vlogeja lisää, niin paina tykkäys tähän videoon. No niin, ollaan Torniossa ja nyt lähdetään ekaa kertaa Haaparantaa ostaa nuuskaa. Mä en ikinä käynyt Haaparannassa ja täällä on mun kyytin vasta. Moro! Mä laitoin siis äsken Instagramiin koodia, että voiks joku lähtee heittämään mua Haaparannassa joka on niinku paikallinen ja tuntee kulmat ja systeemit, niin nyt täältä löytyi mulle kuski. Kuskia saa kuvata, mutta mikä on ihan ymmärrettävää, koska tässä lähdetään kuitenkin ylittää rajaa ja tuodaan päihteet toiset puolet tänne. Tää ei oo mikään normaali kilikalikeikka. Kyllä! Legendaarinen. Jos tuota nuuskapuolta lasketaan, niin tää on muuten vähän tämmönen niinku halpa halli. Täällä on ihan sikapaljon kaikkea niinku 7-uppia, limua, energiajuomia, sipsejä. Tää on joku verkkokauppa tai joku puuilo tai vastaava. Aika paljon täällä on myös prenkku. Täältähän saa viinaakin aika halvalla. Tulee ihan mieleen siis Sadamarket tuolla Virossa. Mä otan denssiä 4 tornia. Ei muuta, kiitos. Mä astin siis 5 tornia, mä astin 4 tornia denssiä, 1 tornin kapteiniin. Tää 135 euroa yhteensä. Mua ei kauheesti kiinnosta silleen hakee viinaa tai nuuskaa mistään. Et mä ostan vähän kalliimpana, kun mä nyt en niinku oo semmonen niin kova käyttäjä, mutta tää oli kokemus. Tää toinen kauppa on kyllä aika päräyttävä. Siis täällä on niinku ehkä hulluimmat irtokarkkihyllyt, mitä mä oon ikin nähnyt. Tää ei oo semmonen niinku näästi virolainen Sadamarket, vaan tää on vähän kuin Amerikas ois tietysti. Tää on hauska, tää on tämmönen niinku miksihylly, eli täällä on niinku irtopurkke. Yksittäisiä denssipurkkeja. Nää on myös tosi käteviä, et saa näet niinku tavallaan puolikkaita torneja. Ruotsista mä oon välillä ostanut lentokentän, niin erikoisnuskia nimenomaan puolikkaita torneja silleen niinku. En oo vanhentunut jääkaappiikin, mutta aina väliin voi friendien kanssa makustella jotain hyvin. Mä en oo ikin ollut semmonen niinku hullu nuuskajätkä, että kun mä tuun tänne ja mä näen näitä eri brändejä, eri makuja, irtokiekkoja, torneja, niin kyllä mun tulee semmonen, pitäisikö tosta ottaa ja mitäs tosta ja pitäisikö mun siltikin ostaa vielä yksi jenssipötkö, pitäisikö mun ottaa sitä vähän R4-2000 jääkaappia. Tässä tavallaan vähän niinku innostuu, koska nää on niin hienosti täällä esillä ja kaikki brändit. Dyskiekko pitää ottaa ihan legendaarista, Göteborgin rapeet. Kyllä mä otan yhden ettanin löysän sen takia, että tätä voisit testaa jos. Tää oli hyvä lisä vielä käydä täällä, koska nyt oikeesti näki mitä tää Haaparannan meininki on. Tää oli niinku, mä suosittelen tätä kauppaa, eli Snus by Kotte Piten. Se olisi tähän viikonloppuun toinen kauppakeskuskeikka ja täällä on päiväjuontaja Johanna, mikä meininki. Aivan hyvä! Ihan kohta päästään kyllä tonne lavalle, jee! Ja sä haastattelet mua, mikä on, millä teema? Lasten ja nuorten harrastuksesta. Mä oon vuosien saatossa aikamat kauppakeskuskeikkaa heittänyt keskellä päivää. Nää on parhaimpi. Kiitos. Mä katsoin, että äsken näkyi luulaan laukkuun täällä hokijengi. Morroni, ja mikä meno? Ihan hyvä. Miten meni peli? Aika murska voitto oli. Eli Suomen naisten maju, niin jyrää jälleen kerran. Nyt on MM-kisat, pitäisi sitä katsoa. Jos teidän koneessa on tilaa, niin mä voin hyppää niinku mä tuun sinne joukkueen johtajaksi. Jollain sponsorilla mä hyppään mukaan. Se hierajaksikin tulee. Joo. Mä aloin tossa äsken miettiä, että löytyyköhän mun kaapista mitään, niin löytyykö sieltä mitään? Pikku Minteros, hei! Muija Chica, hei! Tumma sininen pikku puku ja alle musta silkkipaita ja tukkaa kuin ruotsalaisen NR-tähden. Uff! Mulla on jotenkin semmonen pieni jännitys päällä. Mä en niinku oikeesti tiedä, mikä mua niinku jännittää. Varmaan se, että mä oon ikinä ollut oopperassa, mutta ei se itse ooppera niinku jännitä. Et kyllä mä oon aika monessa seikkailussa tässäkin elämässä ja silleen ollut ja uuden äärellä, mutta niinku en mä tiedä. Jotenkin kun tässä löi ykköset päällä ja Saminkaan tonne. Jotenkin mulla on semmonen hyvä kutkutus, mutta ehkä just se onkin se, että se ei olla menossa friendien kanssa mihinkään IFK-matsiin, vaan Saminkaan lähdetään tolleen vähän katsoa kulttuuriin. Niin jos mä oon ihan rehellinen, niin mä en oikein niinku tiedä, että onko Sami pyytänyt mua niinku treffeille. Siis rehellisesti, onko Sami pyytänyt mua treffeille vai oikeesti vaan friendipojat katsoa matsiin. Mulle tulee ehkä vähän outo olla, mutta mä en tiedä, mutta ei sekään haittaa. No mutta hyvää päivää. Halata. Kun nää on mun niinku arkilaiset, kun nää on ihan huomaamattomat. Kummat me laitetaan, niin sä saat nyt päättää. Kummin mennään, eli näillä Jaakko. Vai näillä? Ja kumpi arvostaa sun katsojat enemmän? Ehdottomasti noin. Ehdottomasti on, näillä. Koska noin on, niinku, on noin paljon vähemmät. Tässä on kuitenkin perjantai-ilta ja mäkin olen ykköset päälle, niin kyllä no, ehdottomasti on todellakin, noin. Sulhan on ihan kiiltävä paitakin. Tänään kulttuurit vaihtaa niinku puoli. Tänään mä pääsen eka kertaa, että se näkee oikeat kulttuurit. Siis Helsingin niinku... No me puhutaan siitä myöhemmin, mut siis... Kyllä, niinku, sulhan lähtee neitsyys. Mut lähtee neitsyys. Sulta lähtee oopperaneitsyys tänä iltana. Kyllä. Eikä mikä tahansa, vaan sehän on 2,5 tunnin opera. Nyt se lähtee kunnolla. Kyllä. Ja kielellä espanja. Hola como estas, bien. Niin se. Onko se espanjan kielinen? Hola como estas, una monito. Mitä una monito? Kai sitten, kun mä oon ajanut sut sisään tähän oopperaan, niin ensi kerran me mennään ihan siis kansallisoopperaan. Joo. Sitten johonkin klassiseen teokseen, taikahuiluun vaikka. Mieti, kun siinä papageena laulaa kuule korkeeseen. Et oo sellaista kokenut. Kyllä kohta tulee hetki, kun mä mietin silleen, että kyllä mä oon kassalla. Siis silleen oikein. Kato, mähän en oo koskaan siis jääkiekkoottelussa. Yhden kerran mä oon ollut jääkiekkoottelussa. Joo. Niin mä ymmärrän tunteen. Et se on niinku vieras maailma ja tavallaan, että mitä hemmettiin täällä oikein tehdään.
miksi noi tyypit huutaa täällä ja niinku riemuitsee, jos joku vaan vähän pikku kiekkoa siellä sieltä niin jäällä vetää ja niinku. Kommentoikaa alas, jos te haluatte nähdä, että meitsi vie Sami Sykön, niin lätkämatsi, niin se on meidän seuraava, se on meidän seuraava, niin tästä alkaa meidän videosarja. Haaste. Ja sitten me mennään sielläkin avantouintiin. Oletko käynyt? Oh, no. Niin tai seuraavaksi tai hierontaa. Joo, kato Vaasan kadulle lähetä. Tupla hieronta. Just näin. Tää saman punaisen liinan taakki, niin mennään molemmat sille, niin mä näytän miten homma toimii Vaasan kadulla. Todella. Oot sä ollut siellä Vaasan kadulla? No, mä käyn. No, millaista oli? No, miten se homma toimii siellä? No se on tota... No ei, kato, sitähän ei, se Vaasan kadulla tapahtuu, jää sinne. Ei se, niin tota, se on, joo, sieltä ei tupeen tehdä. Ei, sieltä ei tupeen tehdä. Meidän pitää jotenkin, jotenkin pitää kuvittaa materiaalit, kun joo, sinne kyllä mennään. Mutta sehän me keksitään. Mut nyt me lähestytään Aleksanterin teatteria. Ja... Tää on hieno paikka. No hei, mä laitoin nahkausta sun kunniaksi, mä ajattelin, että vähän seksiä peliä. Oo, no, no kyllä. Mieti. Ja nää ei ole mitkä tahansa, vaan näähän on Givenchy. Givenchy? Pariisista, no totta kai, no, totta sulle, kai. Kato. Oh, mulla on kans Pradan lasit, ne on kans Pariisista. Italialaiset. Onko? Ai. Saadaan italialainen Jaakko. Okei. Okay. Muuten ihan hyvä. Täällä on aika tyylikkään näköistä jengiä. Jengi puhuu narikkajonossa ruotsia. Ja jengi toivottelee tää toisille, että hyvää operaa, hyvää operaa. Niin nyt on kyllä semmoisessa paikassa, missä on ennen ollut. Tossa aitiossa tuolla istui presidentti Kekkonen aikanaan. Ja tarkkaili valettitanssit. Ja hänellä oli omat suosikkeensa. Joo. Naispuolisia. Totta kai. Mä en oo ikinä, siis mä en oo käynyt teatterissa, mikä on tosi. Siis se on sä oikein. Sä teatterissakaan? Ei niin, se on, siis tää on oikeesti tosi noloa. Tai jopa outoa. Se on jopa, joku tosi, että mä en oo käynyt. Niin jotenkin mä voin kuvitella, miten teatteri alkaa, kun se on vähän niinku elokuvaa, mikä tapahtuu lavalla. Kyllä. Mut kun tää on operaa, niin onks tää vähän niinku musikaali, mikä tapahtuu lavalla? No sinne päin. Se ei haittaa, vaikka neitsyys menee myöhään, koska mun ihan tämmönen niinku oikea neitsyys meni vasta, kun mä olin 17. Niin se myöhään? Se on mun mielestä tosi myöhään. Okei. Okay. Okay. Tää oli pelottava, tää oli pelottava. Tämä Sami! Sami. Kyllä, esitys kiitos on ohi paljon. Ja sun neitsyys on viety ja tässä se oli Jaakko Parkkalin elämän ensimmäinen opera-ilta. Se oli viihdyttävämpää, mitä mä odotin. Ei sillä, että mulla olisi ollut ennakkoluuloja. Niin, mä niinku oikeesti viihdyin, mä nautin. Ja mä oon iloinen, että just tänä iltana sä olit mukana ja sä sait tällaisen kokemuksen. Mä sain tämmösen kokemuksen ja Sami, mun on pakko sanoa tämän päätteeksi. Se, että me niinku tutustuttiin vielä enemmän tänään, niin Sami, mä tykkään susta. Sä oot huikea persoona, huikea tyyppi. Meidän pitää useammin hengata. Laittakaa kommentteja ja tykkäyksiä, koska seuraavaksi me lähdetään katsomaan urheilutapahtumaa. Ja silloin mä hostaan. Kyllä, kyllä. Ja kyllä. Sä valit sen pelin. Tänään on hieno päivä, ollaan menossa tuota Lahteen kuntokeskus KTM:lle meitsin PT:n Samuli Koutajoen kanssa vetään reeni. Mä oon nyt käynyt salilla, sanotaanko silleen niinku keväästä asti niinku tavoitteellisesti ja silloin mulla oikeesti alkoi se niinku oikee salireenaaminen. Samuli, kenen kanssa tänään mennään vetää, teki mulle siis niinku keväällä ruokaohjelman, reeniohjelman. Mä oon molempia siis noudattanut tähän päivään asti. Ja tänään on tosi kiva päästä Samulin kanssa niinku tsekkaamaan se, että millaisia tuloksia on tullut, miltä toi syöminen on tuntunut ja miltä niinku reenaaminen on tuntunut. Tää oli supersarja vastalihaksille. Okei. Okay. Sarja hauista, sarja ojentajaa, resti, 20 saa resti. Ja toistaan se 3 kertaa. Tää on jumalauta mulle karkkipäivä. Nyt mä pääsen äijänkaan niinku vetää. Kiitos, kiitos. Me ollaan penkki painettu. Siinä vedettiin painolla, millä sä oot vetänyt 1, niin 6 sarjoja useampi. Onhan tää mullekin vähän karkkipäivä, kun huomaa, että kotiläkset on tehty ja silloinhan tää on oikeastaan etuoikeus päästä duunaamaan, kun homma kulkee. Pakko sanoa se, että mä susta sanon Samulille, että mitä mä oon käynyt saleella, niin ylivoimaisesti Suomen siis niinku siistein sali. Mun frendit, ketkä käytään, niin sanoo aina, että Koutajoen näkyy, että jos ei se on niinku coachaamassa jotain, niin Samuli on aina, että sä laittaa nämmöset, no että kun lyijy kyniin riviin, no että painoi tuon, niin sanotaan, että sali on kyllä siisti. Nuorena poikana kotiopetus on ollut sen verran kovaa, pitää olla vuoden mintissä. Ja... Sehän on varmaan traumaa sen. Just näin, niin nyt sä teet. Miten pitkään koetamme on ollut? Meillä oli itse asiassa pari viikkoa sitten 13-vuotis synttäriviikot. Mitä meillä on? 1300 jotain neliöä. Tulkaa oikeesti testaa ylivoimaisesti ehkä niinku siisteen sali, missä mä oon käynyt. Kaikki on mintissä, hyvät isot tilat. Isoin oppi tänään Samulilta on se, että kun mä vedän 400 grammaa jauhelihaa pannulle, mä vedän siihen 120 grammaa makaroneja, eli tavallaan 2 annosta. Ja mä pystyn laittamaan nyt hiilareita enemmän, koska siellä mun omasti, että himassa kun mä väsään niitä siihen, en mä voi vetää liikaa hiilareita, onks mä ansainnut, niin tänään mä oon oppinut sen, että niin kun sitä mä voin liikaa vetää. Jos bensaa kuluu, niin silloin sitä pitää tankata. Jos ajetaan pintakaasulla, tankataan vähän vähemmän, jos painetaan kaasua kovempaa, niin tankataan vähän enemmän, näin se vaan menee. Koskee kaikkea kulkuneuvoa ihmisiä. Nimenomaan. Ja päivän hetki.
Samulin piirtely. Siis Samuli on niin OG äijä. Se ei niinku neuvo mitään skeidaa, se ei myy tuolta hyllystä mitään paskaa. Se on niinku rehellisen äijä, ketä mä oikeesti tiedän. Niin on niin nätti tää Samulin kanssa duuni. Ostin taas perus tota protskuu suklaas löytyy tällä merkiltä. Ja ensimmäistä kertaa niin treenibuusteri otin messiin. Tommoset treenibuusterit ja pienet asiat ja asiat, mitä me tänään käytiin läpi, niin taas vahvistaa tätä mun pakettia. Että mä oon taas vähän askeleen edempänä. Parempaa versio itsestäni. Mut nyt lähetään stadia, aika kiva lähteä ajaa. Piirtelömatkas, ehkä nopea safka tossa matkalla. Kauhean kiire Polt Areenalle nimittäin tänään. Aston Killa hyväntekeväisyyspeli. Tää jatkaan kimpale. Arvio nopeasti mun pomppi. Okei. Sä kuitenkin reenataan 6 aamulla. Ai. Ihan tikis, kato. Tuolla menee verisuonet ja kaikki. Kato, se, on. Onks suonet täälläkin? Joo. Okei. On joo. Kaikki vaan matsi. Kuinka moni tyyppi antaa oman kameran toiselle ja sanoo, et kehukaa mua, kun mulle paitaa. Hieno nähdä. Kiva nähdä. Oli kiva olla Bissellä viimeksi. Oli ja mä ei mummotunnelisia vitun juuris. Mummotunnelisia vitun juuris. Ollaan Maksinkaan puhuttu tässä. Ollaan puhuttu vuosi, että mennään kaljalle. Joo, aina kun meidän tiet erkanee, niin käydään Bissellä joku päivä. Oh, ja sit se päättyy se, että mummotunnelis. Sä haastat myllyä ja mä lennän ulos. Just näin. Melkein. Onks sallittu pelata kädessä? Rolexi. Kova. Tohei siis Rolexi on ainut koru, mitä saa pitää kentällä. Tää täyttää me areena tänään. Vie hymyilyttää. Vie hymyilyttää. Hei täällä on täällä on cheerleadereit mukaan. Tässä on mun lempikaksikko. Mä oon toisenkaan ollut maalla ja toisenkaan viidakossa. Onks te hyvä jengi? Meillä on urheilijoita, mutta ei niinku oikeesta lajista. Meillä on maalivahti. Tää freestyle ja tää. Mikä tää nimi on? Hatsolo. Ei, kun siis toi. Siis toi jalkapallo, se maalivahti freestylaa. Hurskainen. Niin. Lassi. Niin, joo. Lassi. Tuttu. Lassi. Joo. Show my playboy! Siis mä oon duunari. Kyllä tänään roppaa likoon. Mä kävin just salli vetää yläkroppaa. Ai kävit. Joo. Mut alakroppaa en koskenut. Se on hyvä. Niin. No. Jos sä kävit just salilla. Niin, ei sul riitä jaksaminen peli. Kyllä mun Pekka riittää, koska mä tein katoa yläkropalla hänen jalkapallosta tehdä mitään. Se on fakta. Istu liikareidelle. On, ei se kroppaa mihinkään muuttunut Ranskasta 5 vuoden takaa. Se on edelleen se on Terminaattori. Edelleen ollaan linnassa. Kyllä. Fort Boyard linnassa. Eikö vaihto alla? Pituudet ehkä 6 minsa. Vittu on raskasti. Mä iso futiskenttä, niin pari vähän pahaa virettä. Aika kujaltua, mutta koetaan antaa helppoa vaan eteen. Matsi päättyy 4-1 voittoon, hei! Meillä on uusi vahvistus. Siirtara on umpeutumassa kevään isoja päiviä. Niin. Näytti siltä, että loppuu kausi lyhyen fightbackissa, niin oli pakko saada jatkaa pelejä, ollut hyvä lento päällä. Niin ihan viime minuuteilla tuossa siirtotakarajalla, niin Killa tarjosi ison lappupöytään. Mä tartuin tilaisuuteen. Ei, älä aina, kyllä. Aina on Killa. Voittavat miehistä, se on mukavalla. Sauna ilto jootella, sauna ilto jootella. Keski-Euroopan reissuja, Keski-Euroopan. Kyllä, Berliini. Joo, ne on tuttuja meitä. Kylpyläporukat. Hei Ville. Kylpylä porukalla. Hei tänään laitapakki vaihtomies. Halakilla. Helvetin hauska. 4-1 päätty meidän voitto. Nyt on olo urheilijalla. Hoiko edustuskopees tulos. Muutamat fanikuvat ja nimmarit vielä tuossa ovella. Ja tätä voittomatsia nyt suihkuu raikkaan. Niin, niin sanotusti joukkueen autolla, eli vuokra-autolla. Palautetaan se ja lähetetään jätkien kanssa dinnerille. Nää on niin helvetin siistejä, kun pääsee noihin yleisötapahtumiin mukaan. Missä se tavallaan niin kuin pelataan yleisön eessä. Niin noi on aina pikkupojan unelmia. Siistejä juttu. Huikee täijä. Huikee vittu meininki. No mitä viiksi? Mitäs tää tuli kokkailemaan? No niin, mitä on menossa? Pasta, jauheliha, salaatti. Voisko sus tulla vege? Ei. Osa tietää, että sä oot mä ajattelin. Haluatko jotenkin kehu mua, että ylpeä musta? Nyt kun mä oon niinku urani huipulla. Mit se tuntuu? No mulle sä oot mun lapsi ja mun poika ja sit musta on aina kiva tulla tänne. Onks mä komea ikäisekseni? Kato kun mulla on aika moni tosin moni nainen on nykyään sanonut mulle, että mun lapsesta tulee kauniin. Ai. Joo. Mitä mun lapsesta on tullut noin komea, sitä voi ne miettiä. Niinpä. Joo, nyt me Viiksin kanssa kokkaillaan perussunnuntai. Viiksi koittaa käydä tää 2 viikon välein. Faija ei tullut mukaan ja mummo ei pyydetty. Tai mummo ei siis tullut. Mummolle terveisiä. I know what you need, I would plead for you, but you're taking so